Hyvä. Noniin. Hei, tervetuloa kaikille tänne luennolle, missä tänään meillä on aiheena kipu. Minun nimi on Sini Puustinen ja tosiaan kiitos Outi kutsusta tänne Joensuun seudun kansalaisopistolle nyt sitten kertoa tästä mulle sydäntä lähellä olevasta aiheesta. Ja mulle tuli ennakkoon pyyntö, että tällaisista kysymyksistä tai tällaisten kysymysten äärellä voitaisiin tänään tämä meidän 1,5-tuntinen viettää. Eli ajatuksia siitä olisi tarkoitus yhdessä keskustella, että mitä se kipu nykykäsityksen mukaan on. Miten se kipu syntyy, millaisia kiputyyppejä on olemassa ja mitkä tekijät vaikuttavat kipuun. Ei hyvin tämmöisiä perusasioita käsiteltäisiin, mutta hyvin konkreettisesti ja käytännönläheisesti. Ja sitten mennään aiheeseen, että mitä tarkoittaa kivun ja liikkumisen pelko, ja sitten siellä lopussa käsiteltäisiin sitä, että mitkä on ne nykyajan tai nykypäivän sellaiset hyvät kivun hoito- ja säätelysuositukset ja millaisia itsehoitokeinoja siihen kivun säätelyyn ja hoitoon on tarjolla. Ja tämä aihe on valtavan laaja ja jollakin tavalla, kun piti lähteä rajaamaan tätä, niin sitten tuumittiin, että tämä tuki- ja liikuntaelinoireiden tai sairauksien näkökulma on sitten meillä tässä semmoinen johtotähti, joskin tämä kipu universaalina ilmiönä on kyllä niin kuin nämä asiat on sovellettavissa muihinkin tilanteisiin kuin vain näihin tämän tuki- ja liikuntaelinoiretyyppisiin tilanteisiin. Eli tuollaisella aiheella nyt sitten lähdetään. Ja lyhyesti sitten, jos esittelen vielä tarkemmin itseni, niin tosiaan Sini Puustinen oli nimi ja minä olen pohjakoulutukseltani fysioterapeutti. Olen vähän reilu 20 vuotta tehnyt sitä fysioterapiatyötä ja reilu 10 vuotta sitten valmistuin sitten terveystieteiden maisteriksi opettajan koulutuksesta ja siitä lähtien olen sitten tehnyt fysioterapian lehtorina töitä tuolla Karelia ammattikorkeakoulussa. Ja koska oppiminen on ihanaa, niin sitten jatkoin vielä tätä koulutuspolkuun, eli viime keväänä sitten minut valittiin tohtorikoulutettavaksi tuonne Itä-Suomen yliopistoon ja teen tällä hetkellä väitöskirjaa tuollaisesta aiheesta kuin merkitykselliset tekijät pitkittynyttä tuki- ja liikuntaelimistön kipua kokeneiden aikuisten fysioterapiassa. Ja sen vuoksi nyt sitten tämä aihe on mulle todella tärkeä ja on ilo päästä siitä teidän kanssa keskustelemaan. Sellaisia perusperiaatteita nyt tähän luennolle on, että koska tämä aihe on niin kuin laaja ja minä tiedän, että paikalla voi olla terveydenhuollon alan ammattilaisia ja sitten ihan muuten vaan tästä aiheesta kiinnostuneita ilman sitä ammatillista näkökulmaa, niin hetkittäin oli ehkä vähän vaikea rajata sitä, että miten saan jotenkin vähän kaikille kaikkea tarjottua, mutta teen parhaani. Ja koska sitten tämä luento tallennetaan, niin sitten noin 2 viikon ajan tätä on sitten mahdollisuus jälkikäteen sitten vielä katsoa, että asiasta kiinnostuneetkin saa sitten tähän aiheeseen pureutua. Mutta eikö niin, että pitemmittä puheitta, niin lähdetään tähän aiheeseen kiinni, että mitä se kipu on? No fysiologisestihan se on elossa säilymisen kannalta välttämätön aistimus, jonka tehtävä on varoittaa meitä kudosvauriosta tai sen uhkasta. Eli se on meidän suojamekanismi, se pitää meidät elossa. Maailmassa on ihmisiä, joilta tämä mekanismi puuttuu. Heidän elinajan odote on huomattavasti lyhyempi kuin meidän, kellä tämä järjestelmä toimii. Eli tämä järjestelmä pitää meidät elossa ja sehän on tavallaan ymmärrettävää, että se on tarpeeseen kehitetty järjestelmä. No subjektiivisesti, mitä kipu on, niin määritelmän mukaisesti se on epämiellyttävä tunne ja aistikokemus, joka liittyy kudosvaurioon tai sen uhkaan tai muistuttaa sellaista. Ja tässä nyt sitten kannattaa huomioida että tosiaan kipu ei
edellytä mitään kudosvauriotapahtumaa välttämättä. Ja kohta siitä sitten vielä tarkemmin. Tämä toinen määritelmä on minun oma lemppari. Eli kipu on kokemus, johon liittyy aina yksilöllinen määrä biologisia, psykologisia ja sosiaalisia tekijöitä. Ja tämä on niinku se teema, minkä ympärille minä ehkä nyt sitten haluan tätä uudenlaista näkemystä siitä kivusta rakentaa teidän kanssa tänne. Tällainen suomalainen kipututkija kuin Tapio Ojala, hän on fysioterapeuttitaustainen myös, niin on omassa väitöskirjassaan kuvannut hirmu hyvin tätä ajatusta siitä, että kivussa se kokemus on siinä keskiössä. Että se kipu ei ole vain jossakin kohtaa ihmisessä, eikä se ole jokin yksittäinen oire, tuntemus tai aistimus, vaan määritelmänsä mukaan se on kokemus, joka on ihmisessä, kehossa ja mielessä. Ja se vaikuttaa koko ihmisen elämään, toimintaan, hyvinvointiin ja elämänlaatuun. Ja minun omilta asiakkailta ja potilailta, kun tätä kysyn, ne sanoo, että se on just noin. Ei mulla ole vaan polvikipu, ei mulla ole vaan olkapääkipu tai selkäkipu, vaan se kipu on niin kuin minussa ja se vaikuttaa minuun kokonaisuutena. Ja se kokonaisvaltainen näkemys, niin se on se juttu. Perinteinen käsitys kivustahan perustuu siihen, että kipu on yhtä kuin kudosvaurio tai hurt is harm. Eli kun koskee, niin se tarkoittaa, että jotakin menee rikki tai on rikki. Ja tämä on nyt se asia, mistä olisi hyödyllistä päästä uuden tyyppiseen ajatteluun, että kipu ei ole yhtä kuin kudosvaurio, hurt ei ole yhtä kuin harm. Vaan todellakin se näkökulma on just tämä, että siinä kivussa, siinä kokemuksessa on aina yksilöllinen määrä niitä biologisia, psykologisia ja sosiaalisia tekijöitä. Se on kokonaisuus. Tämä on hirveä slaidi, enkä aio tätä nyt sitten lukea, mutta tässä on nyt niitä perusteluja tavallaan, että mistä tämä on niin kuin lähtenyt tämä näkemys, että se kipu ei ole yhtä kuin kudosvaurio. Tämä ei ole uusi juttu, tämä on jo 80-luvulla ja sitä aikaisemmin lähdetty ajattelemaan tätä kokonaisvaltaisempaa näkemystä, mutta nyt jotenkin tämän tutkimustiedon lisääntyessä, niin kun on tutkittu sitä, että oireettomia ihmisiä on laitettu kuvantamistutkimuksiin, eli on otettu röntgenkuvia, magneettikuvia, ultraäänikuvia ja niin edelleen, niin oireettomilta ihmisiltä löytyy valtavasti biologisia muutoksia kehosta niiden kuvien perusteella. Ja painoarvo on siinä, että nämä ihmiset on oireettomia. Eli jos kipu olisi aina yhtä kuin kudosvaurio, niin eikö näillä olisi kipua, koska niillä on todettu jotakin poikkeama tai vaurio siellä sen kuvan perusteella. Mielenkiintoista on niin se, että esimerkiksi selkärangan aluetta on tutkittu valtavasti. Niin tässä Brinkingin ja muiden tutkimuksesta niin he magneettikuvantamisella kuvasi oireettomien ihmisten selkärankoja. Niin 20-vuotiailla jo löytyy noin 37% erilaisia kulumanmuutoksia sieltä rangasta. He on oireettomia, 20-vuotiaita. 80-vuotiailta 96%, eli lähes kaikilla oireettomilla sieltä rangasta löytyy jotakin kulumanmuutoksia. Toi Takatalon tutkimus, se on tehty suomalaisesta väestöstä. Siinä tutkittiin samoja asioita, mutta suomalaisessa väestössä, ja tulokset oli ihan samansuuntaisia. Välilevyn pullistumia löytyy hyvin, oliko nyt kun muistelen ulkoa, niin minun ikäisiltä, tämmöisiltä keski-ikäisiltä, niin suunnilleen 40% oireettomista ihmisistä. Eli tämä on niinku se tausta, miksi meidän olisi hyödyllistä lähteä irrottautumaan siitä biomedikaalisesta kivun määrittelystä. Kipu ei ole yhtä kuin kudosvaurio, vaan se on enemmän. Ja siitä sitten kohta lisää. Lähdetään liikkeelle tästä
tai kestoon perustuvasta kivun luokittelusta. Tämä on meille tuttu juttu silleen, että me terveydenhuollon alan ammattilaiset aina mietitään, että kun kipu on kestänyt alle kuukauden, niin me puhutaan tämmöistä akuutista, eli äkillisestä kivusta. Ja kun kipu on kestänyt yli 3 kuukautta, niin me puhutaan tällaisesta pitkittyneestä kivusta. Ja nyt me sitten lähdetään tutustumaan ensin tuohon akuuttiin kipuun ja sen fysiologiaan, että miten se kipu syntyy. Tuossa on 2 kuvaa. Ja tosiaan me puhuttiin siitä, että akuutilla kivulla on se tärkeä rooli siitä vaaran varoittamisesta. Onko joku venyttänyt joskus jalkaa tuolle? Niin kuin toi kuvan mukana. Joo. Jos viet vähän pitemmälle kuin toi henkilö tuossa kuvassa, niin mitä luulet, alatko aistia kipua? Kyllä, joo. Ja tämä on se esimerkki siitä, että meillä on se kipujärjestelmä varoittamassa siitä vaarasta, että hei, nyt jos viet vielä vähän pitemmälle, niin voi olla, että täällä jotakin sattuu näille kudoksille, että tämä ei ole ehkä nyt järkevää, että pysähdy tähän. Siellä ei siis ole mitään kudosvauriota, vain se uhka, mutta se järjestelmä ilmoittaa jo siitä, että hei, nyt kantsii lopettaa. No sitten tässä alemmassa kuvassa, niin toivottavasti kellekään ei ole käynyt näin, eikä tämä kuva aiheuta itsessään kipua. Joskus ihmiset sanoo, älä näytä noita kuvia, mulle ihan rupeaa jalkaan koskea, kun näkee ton kuvan. Mutta tässähän nyt selvästi niin on sit jo ihan todellinen kudosvaurion uhka ja todennäköisesti se kudosvaurio siellä tapahtuu. Ja se kipu tulee tässäkin nyt sitten sen järjestelmän kautta meille tietoisuutta. Mutta tätä tarkoittaa se, että siinä kivun määritelmässä on se, että se on kokemus, johon liittyy kudosvaurio tai sen uhka, tai se muistuttaa sellaista. Ja no nyt sitten, tämähän on siis täysin normaali kehon suojareaktio, eikö vaan? Joka tuossa ylemmässä kuvassa poistuu, se kipu poistuu, kun se uhka tai se vaara, kudosvaurion uhka poistuu. Ja sitten tuossa alemmassa kuvassa, niin oletetustihan kivun pitäisi poistua, kun se nilkan nivelsiteiden revähdys on sieltä parantunut. Eikö vaan? Ja tämä on niin kuin se meidän perinteinen tapa sitä kivun syntyä käsitellä. Et se kipu on suojamekanismi ja se varoittaa meitä niistä vaaroista ja uhkista, mitä meidän kehoon kohdistuu. No puhutaan, että se on, meidän kipujärjestelmä on tämmöinen vaaran ja turvallisuuden tasapainomittari, joka on päällä koko ajan. Ihan lyhyesti kertauksen vuoksi vielä, kun minä puhun tästä kipujärjestelmästä, niin mitä se tarkoittaa. Eli tuossa on nyt kuvattu tämä meidän hermojärjestelmä. Meillä kaikilla on tällainen. Ja tuossa kuvassa on nyt esitetty niin, että tuo vaaleanpunainen osa esittää keskushermostoa, ja siihen kuuluu aivot ja selkäydin. Ja nuo keltaiset osat, nuo kaikki nauhat tuolla, on sitten se ääreishermosto. Ja siellä ääreishermostossa se on täynnä sellaisia tyyppejä, joiden tehtävä on koko ajan aistia sitä vaaran tilannetta siinä meidän kehossa. Me kutsutaan niitä terveydenalan ammattilaisina nosiseptoreiksi. Eli ne on sellaisia hermopäätteitä, jotka on erikoistunut aistimaan tällaisia mekaanisia, lämpötilallisia ja kemiallisia vaaraärsykkeitä. Ja tuo keltainen nauhasto on täynnä niitä. Niitä on joka kudoksessa, ihossa, lihaksessa, faskiassa, luitten pinnoilla, nivelsiteissä. Ainoa paikka, missä noita ei ole, niin on aivokudos ja välilevyn sisäosa. Kaikkialla muualla meidän kehossa on noita vaarareseptoreita. No nyt sitten lähdetään katsoa, että miten se kipu syntyy. Lähdetään tuolta oranssista tilanteesta liikkeelle. Siellä on se mahdollinen kudosvauriotapahtuma, joka nyt tässä tilanteessa voisi olla se äskeinen nilkan pyörähdyksen tilanne. Ja mitä tapahtuu? No siellä nilka-alueella olevat tyypit ja vaarareseptorit, ne on siellä tälleen, hei, täällä tapahtuu jotain. Tämä ei ole hyvä juttu. Meidän täytyy varmaan reagoida.
ja ne lähettää sen havaitsemansa vaaran tiedon tuota ääreishermoa pitkin eteenpäin tuonne selkäytimeen. No selkäytimessä on toiset tyypit vastassa, että moi, tuolta nilkasta tuli tällaista tietoa, että siellä ei ole kaikki hyvin, siellä on vähän liikaa vääntöä, pitäisikö täällä laittaa tietoa eteenpäin? Ja selkäytimessä on ne tyypit, kyllä, totta, laitetaan tieto eteenpäin tuonne ylemmälle taholle. Ylemmällä taholla sitten aivoissa on tyypit vastassa, moi. Täältä tuli tällainen tieto, että siellä on jotakin tuolla nilkassa menossa, että otatteko tiedon vastaan? No, otetaan. Ja aivoissa toi talamus on sellainen alue, minne ne viestit ensin menee. Ja sitten se talamus päättää, että minne kaikkialle muille aivoalueille sitä tietoa tarvittaisiin tai lähetettäisiin. Ja on tutkittu, että ainakin 10 eri aivoalueelle menee nämä vaaraviestit tulkittaviksi. No aivot rupeaa sitten prosessoimaan niitä vaaraviestejä. Ja sen tulkinnan jälkeen sitten meille syntyy se kipukokemus. Eli kipu on aivojen tekemä tulkinta kehosta saapuvista vaaraviesteistä. Ja tässä kohdassa tämä homma menee mielenkiintoiseksi. Eli nyt kun ne vaaraviestit on siellä aivoissa tulkittavana, meillä on ne ainakin 10 eri aivoaluetta, minne ne vaaraviestit menee, niin nyt me voidaan lähteä miettimään silleen, että koska siellä meidän aivoissa, niillä eri alueilla, siihen tulkintaan vaikuttaa kaikki se meidän eletty elämä, aikaisemmat kokemukset, odotukset, ajatukset, tunteet, mieliala, huolet ja pelot, fyysinen, psyykkinen, sosiaalinen kuormitus ja niin edelleen. Kaikki se vaikuttaa siihen aivojen tekemään tulkintaan siihen, että millainen lopulta se yksilöllinen kipukokemus on, millaiseksi se muodostuu. Ja tämä on nyt sitten ollut tässä sanotaan noin ainakin viimeisen 5 vuoden ajan tutkijoilla sellainen todella niin kuin mielenkiinnon kohde, että tämmöisellä toiminnallisella aivokuvantamisella on saatu hirvittävän paljon lisää uutta tietoa, että miten todellakin ne kaikki aivojen asiat vaikuttaa siihen kipuun. Ja nyt sitten käytän tosi paljon minun opiskelijoiden kanssa ja minun asiakkaiden ja potilaiden kanssa tällaista kuormituskuppi- tai voimavarakuppi-harjoitetta. Että jos me ajatellaan, että kaikki ne asiat, mitä meillä on aivoissa eri aivoalueilla, mitä tietoja siellä käsitellään, niin nämä asiat, mitä näissä kupeissa nyt esimerkinomaisesti on, niin nämä vaikuttaa siihen, millaiseksi se kipukokemus muodostuu. Ja jos se kuppi on hyvin täynnä tuollaisia erityyppisiä kuormitustekijöitä, eli sitä elettyä elämää, historiaa, aikaisempia kokemuksia, tunteita, mielialaa, fyysistä, psyykkistä, sosiaalista kuormitusta, niin se ei voi olla vaikuttamatta siihen kipukokemukseen. Jos siellä kupissa on sitten vastavuoroisesti semmoisia voimavaratekijöitä, niin nekin vaikuttaa siihen kipukokemukseen. Ymmärrätte heti, että se vaikutus on vastakohtainen, eli se voi lievittää sitäkin. Ollaanko samaa mieltä? Joo. Just näin. Eli se kokonaisuus oikeastaan, mihin haluan, että tällä luennolla nyt pureuduttaa, niin mennään siihen, että se kipu on aina kokemus, johon vaikuttaa monet tekijät, ja se ei ole yhtä kuin kudosvaurio. Ja tämä näkökulma on nyt sit myös siinä kivun säätelyssä ja hoidossa ihan oleellinen. Et tietyllä tavalla, niin kuin tuollakin sanotaan, että koska se kiputulkinta muodostuu siellä aivoissa, se kipukokemus muodostuu siellä aivoissa, niin myös kivun
hoito ja säätely on tietynlaista aivojumppaa. No niin, täällä on meillä valomerkki. Ja tämä oli nyt tavallaan sen akuutin, eli sen äkillisen kivun fysiologia, että miten se akuutti välitön kipu syntyy. Ja tosiaan, niin vaikka se kipukokemus siinä akuutissa tilanteessa on meillä niin kuin jokaisella hyvin erilainen, niin se odotushan on se, että kun se kudosvaurion uhka tai se todellinen kudosvaurio poistuu, niin sittenhän kipu häviää. Mutta tilanne on se, että meillä on todella paljon ihmisiä, jotka elää pitkittyneen kivun kanssa. Mitkä on ne syyt, miksi toisilla ihmisillä sitten tämä kipu pitkittyy? Ja tämä onkin sitten aika mielenkiintoista. Ja mennään siihen seuraavaksi. Mutta sitä ennen meillä on tällainen taivuttelutauko. Nyt ollaan istuttu noin 20 minuuttia. Minä laitoin tähän tällaiset kuvat, että jos on koira-ihmisiä ja kissa-ihmisiä, niin on vähän kaikille niin kuin, jotakin. Niin minä ajattelin, että lähettää hei ihan sellaisella lyhyellä harjoituksella, että jos voitte istua, jos siellä kotikatsomoissakin istutte, niin istu siihen tuoli vähän etureunalle. Ja jos se tuntuu mahdolliselta, niin laita silmät kiinni. Ja lähdetään tekemään sellaista liikettä rangassa, että ojennat selkärangan oikein notkolle ja oikein hyväksi ryhdin kohotat. Ja sitten lasket rennoksi ja pyöristät ja sinne asti pyöristät, mikä tänään sinun selälle tuntuu mahdollisesti. Ja sitten taas ojennat, aukaset, oikein korostat ryhtiä isoksi ja sitten rauhallisesti lasket lihakset rennoksi ja pyöristät selän. Voit vielä leukaakin kevyesti rintaa, jos se tuntuu mahdollisesti. Taas lähettää ojentautumaan, ojennat, hengitä sisään. Oikein keuhkot täyteen ilmaa. Ja puhalla ulos ja laske selkä pyöreämmäksi ja rennommaksi ja paina leukarintaa. Ojenna vielä, hengitä sisään ja veä ihan olkapäitäkin sinne taaksepäin, niin että oikein röyhistät rinnan rottingille. Ja hengität ulos ja lasket selkää pyöreäksi ja lihaksi. Sitten vielä hengität sisään, lähdet ojentamaan, veät hartiat ylös ja ihan painapas rystysiä taaksepäin, aukset ihan kädetkin tonne taakse. Ja hengität ulos ja lasket kädet ja selän ja niskan. Sitten palaat keskiasentoon. Rumpsuttelet hartioita ja otat hyvän istuma- tai seisoma-asennon, niin päästään jatkaa. Joo. Kiva. No niin, eli me jäätiin siihen, että miksi toisilla sit se kipu pitkittyy. Ja tämä pitkittynyt kipu on se terveydenhuollon alan haaste. Että nuo akuutit tilanteet, nehän hoituu itsestään, biologia hoitaa ne pääsääntöisesti, mutta sitten tämä mielenkiintoa aiheuttava kysymys on se, että miksi toisilla kipu pitkittyy. Minä olen tähän kuvaan nyt koonnut tällaisia asioita, jotka tutkimusnäytön perusteella on niitä tekijöitä, mitkä vaikuttaa kivun pitkittymiseen. Ja nämä tunnetaan itse asiassa aika hyvin tällä hetkellä tutkimusmaailmassa. Se mielenkiintoinen kysymys onkin sit se, että mitä sille asialle tehdään. Ja eli tosiaan se pitkittyneen kivun määritelmä on se, että se kipu on kestänyt yli 3 kuukautta. 3 kuukautta on rajana siksi, että kaikki kehon kudokset paranee noin 3 kuukaudessa, jos niihin on tullut vaurio. Eli se biologia on rakennettu niin, että noin 3 kuukautta on se paranemisaika. Iho on kaikkein nopein. Kaikki olette joskus kokenut ihoon, on tullut haava tai joku muu, nehän paranee aika nopeasti. Luu, murtuma esimerkiksi, nehän paranee myös aika nopeasti. Että jos luu murtuu, niin se on 3-6 viikkoa, minkä se on kipsissä ja silloinhan, sen jälkeenhän se on ehjä. Se ei ole vielä täydellinen, mutta se on jo niin kuin, ehjempi.
Lihasrepeämät tai lihasvauriot, ne on aika nopeita myöskin, paranee. Hitaampia on sitten nivelsiteet. Esimerkiksi tuo nilkan nivelsiden repeäminen, se on valitettavan pitkä prosessi, mutta se on siinä 3 kuukaudessa, sen pitäisi olla korjaantunut. Ja kaikkein hitain on hermo. Eli hermon tällaiset vauriot, jotka on siis vielä palautuvia, niin niiden se parannemisprosessi on kaikkein pisin. Mutta siksi toi 3 kuukautta on tuossa se aikaraja, että siihen aikaan mennessä biologian olisi pitänyt korjata ne kudosvauriot. Ja sen jälkeen sitten, mikäli se kipu jatkuu, niin puhutaan pitkittyneestä kivusta. Huomaatte, että minä en puhu kroonisesta kivusta. Nyt tällä hetkellä niin kuin kiputieteissä keskustellaan paljon siitä, mitä sanoja kipuasiakkaiden ja potilaiden kanssa kannattaa käyttää. Meillä on ihmisiä, joille pelkkä sana kipu siellä toiminnallisessa aivokuvantamisessa sytyttää ne kipualueet siellä aivoissa. Sana krooninen on samassa kategoriassa. Eli krooninen on monelle ihmiselle jo sanana sellainen, että se saattaa vaikuttaa siihen kipuun. Ja kroonisessa on vähän semmoinen hurja vipa, eikö vaan? Että se on jotakin sellaista niin pysyvää ja sellaista, se on jo aika fiksautunut se krooninen. Et kroonista kipua käytetään sillä tavalla vielä, että kun me puhutaan jostakin perussairaudesta, kuten reumasta, fibromyalgiasta tai jostakin tämmöisestä muun tyyppisestä sairaudesta, jossa sen parantamisen sijaan tai parantumisen sijaan niin keskitytään sen aiheuttamien oireiden säätelyyn. Et pitkittynyt kipu, niin siinä on vielä toivoa. Näin ihmiset on niin kuin kuvannut sitä, ketkä kivun kanssa elää. Mutta mikä tämän erottaa nyt siitä akuutista kivusta? Niin pitkittyneessä kivussa, sillä kivulla ei enää ole sitä vaarasta varoittavaa funktioa. Se ei enää varoita siitä kudosvauriosta, vaan pitkittyneessä kivussa tämä kivun säätelyjärjestelmä, kivun aistimisjärjestelmä, se hermojärjestelmä on jollain tavalla epäkunnossa. Se on herkistynyt. Ja mitä se tarkoittaa käytännössä? Niin se herkistyminen tarkoittaa sitä, että nyt ne tyypit, jotka oli siellä aistimassa niitä vaaraviestejä, niin ne on vähän liian herkällä. Eli ne rupeaa aistimaan sellaisia asioita, jotka ei tyypillisesti pitäisi olla vaarallisia. Sitten siellä aivoissa, niin kun sitten niitä vaaraviestejä tulee enemmän kuin sitä täällä RS-osissa aistitaan, niin ne aivot rupeaa tulkitsemaan liian herkästi niitä vaaraviestejä uhkaaviksi, ja näin ollen sitten siitä syntyy se oravan pyörä. Terveydenhuollon alan ammattilaiset joskus käyttää tällaista kuvausta asiakkaan kanssa keskustellessa tästä pitkittyneestä kivusta, että me voitaisiin ajatella silleen, että nyt sulla on sellainen tilanne päällä, kun vähän niin kuin sulla olisi kotona sellainen rikkinäinen palovaroitin, joka reagoi vähäisen pinkkihöyryihin vähän liian innokkaasti. Ja pitkittyneessä kivussa siellä hermojärjestelmässä on tällainen tilanne, että siellä on se palovaroitin pikkusen liian herkällä koko ajan. Ja miksi tämä pitkittynyt kipu on niin semmoinen tärkeä aihe, niin tuki- ja liikuntaelimistön oireet on tyypillisin syy pitkittyneille kivulle. Tämä on itse asiassa aika mielenkiintoinen ilmiö. Että olisi voinut ajatella, että joku muu syy on niin kuin pitkittyneelle kivulle se yleisin, mutta tuki- ja liikuntaelin oireet. Ja sen takia nämä akuutit kivut, ne kannattaa hoitaa todella hyvin, koska akuutti kipu on se tyypillisin syy sille pitkittyneelle kivulle. Akuutti tuki- ja liikuntaelimistön peräinen syy. Ja maailmanlaajuisesti on tutkittu, että noin 1,7 plus miljardia ihmistä elää pitkittyneen kivun kanssa. Että se koskettaa isoa osaa maapallolla elävää väestöä.
Tyypillisimpiä näistä oireista on noin selkä, niska, lonkka, polvi, olkapääoireet sekä sitten nivelrikko ja nivelreuma. Ja näitä asiakkaita ja potilaita sitten meidän vastaanotolla fysioterapiassa on. Eli siis, monennenkohan kerran, ehkä 5. Erityisesti pitkittyneessä kivussa on huomioarvosta se, että kipu ei ole yhtä kuin kudosvauva, vaan tosiaan se kipu on kokemus, johon vaikuttaa yksilöllinen määrä biologisia, psykologisia ja sosiaalisia tekijöitä. Ja tämän vuoksi myös sitten sen kivun säätelyn ja hoidon on oltava tällaista biopsykososiaalista. Tämän kuvan minä monesti näytän myös asiakkaille, kun me lähdetään keskustelemaan tästä kivusta. Tässä kivussa on niin kuin oleellista ymmärtää, että minkälaisella ihmisellä se kipu on. Ja mistä eri tekijöistä se tämän yksilön kipukokemus muodostuu. Varmasti jo tätä kuvaa katsoessa niin kaikki ymmärtää sen, että näiden ihmisten kivun hoito ja kuntoutus on hyvin erityyppistä. Minä itse olen ollut tosiaan siellä työterveyshuollossa töissä. Minä olen nähnyt hirvittävän paljon näitä oikealla puolella olevia ihmisiä, tai kuvassa oikealla puolella tuollaisia ihmisiä. Että selvästi sen kivun siinä kokonaisuudessa niin on paljon niitä psykologisia tekijöitä, jotka vaikuttaa. Tämän päivän työelämä on vaativaa ja ihmisillä on paljon erilaisia kuormitustekijöitä. Minun vastaanotolla oli paljon ihmisiä, joilla oli ihan työuupumusoireita ja me ymmärretään se, että ne vaikuttaa siihen kipuun, siihen kokemukseen väistämättä. No esimerkiksi se nilkannyrjähdys, se akuutti nilkannyrjähdys, niin sehän voisi olla tuo keskimmäinen tilanne. Että siellä selvästi on se biologinen osuus niin kuin vahvimpana. Ja sitten siellä voi olla noita psykologisia ja sosiaalisia tekijöitä jossakin suhteessa. Nyt tämä osoittaa vain sen, että meidän yksilöiden se kipukokonaisuus muodostuu eri tekijöistä ja se on hyödyllistä ottaa huomioon, kun sitä kipua lähestytään. No sitten, tämä on sellainen juttu, mihin minä otin tällaisia askarteluvälineitä mukaan. Minä haluan tähän demota teille nyt sitten tätä, että miten modernissa ja nykyaikaisessa kipufysioterapiassa ja terveydenhuollossa tätä kipukokonaisuutta sen asiakkaan kanssa konkreettisesti voisi lähestyä. Biopsykososiaalinen lähestymistapa saattaa kuulostaa sellaiselta, että joo, minä olen kuullut ja joo, minä tiedän, mitä se tarkoittaa, mutta sitten lopulta, kun lähdetään konkretisoimaan sitä, niin se saattaa jäädä aika laaja-alaiseksi. Tämä malli on kehitetty siihen, että me terveydenhuollon alan ammattilaiset voitaisiin konkreettisesti lähteä miettimään, että mitä tekijöitä meidän pitää ottaa huomioon, kun me otetaan biopsykososiaalinen näkökulma siihen asiakkaan kokonaistilanteeseen. Minä lähden liikkeelle tälleen, että mulla ei ole ihan samoja kaikkia värejä, mutta ei häirintä siitä, mutta me lähdetään liikkeelle siitä, että tyypillisesti tämmöistä mallia käytetään hyödyksen asiakkaan kanssa siinä alkukeskustelussa ja siinä hoitoprosessin alussa. Jos ei kerki heti kaikkea siinä alussa selvittää, niin se hoitoprosessi aikana. Mutta jos ajatellaan, että miten me lähdettäisiin niinku sitä kokonaisuutta rakentaa, niin me lähdetään liikkeelle siitä, että monesti minä siinä alkukeskustelussa sitten lähden kysymään siltä ihmiseltä, että no hei, kerro mulle sinun tarina. Kerro omin sanoin tästä sinun tilanteesta. Eli minä lähden tuolta yksilöllisistä lähtökohdista. Siihen liittyy sitten se, että minä selvittelen sitä, että hei, sitä toimintakykyä, että mitä sinä pystyt tekemään, tai onko jotakin, mistä sinä olet joutunut luopumaan jostakin tekemisestä.
Ja sitten siihen kuuluu tuolla ylärivillä vielä, että minä selvittelen sitä, että millaisia toiveita ja odotuksia tai jopa tavoitteita sulla on, että mitä sitten tämän meidän kuntoutusprosessin jälkeen sinä toivot, että miten sulla menee tai mitä sinä pystyt tekemään. Ja se on se meidän yksi osa niin kuin sitä kokonaisuutta, ne vaikuttaa tähän asiakkaan tilanteeseen. No sitten meillä on tollainen juttu kuin diagnoosi. Tämä on minusta niin huono sana, mutta se on nyt tässä ja meidän pitää sitten niinku käyttää sitä. Mutta tämä diagnoosi tässä tarkoittaa sitä, että terveydenhuollon alan ammattilaisen tehtävä on selvittää, että onko tässä kyse tällaisesta hyvälaatuisesta oireesta vai onko tässä kyse jostakin sellaisesta oireesta, joka on ikään kuin lääkärin hommia, että tällaisia, me puhutaan tällaisista punaisista lipuista, että onko siellä sellaisia vaaratekijöitä, jotka vaatii sit lääketieteellistä hoitoa. Ja ne vaikuttaa tähän asiakkaan kokonaisuuteen. No sitten meillä on siellä tuo oireiden kesto, mistä me ollaan nyt puhuttu, että meillä on se akuutti ja pitkittynyt ja sillä on se oma vaikutus sitten siihen kipukokonaisuuteen. Sitten me käsitellään tällaisia asioita kuin kivun mekanismit. Ja meillä on tällainen malli, millä myös sitä kipumekanismia selvitellään. Eli meillä on niin kuin periaatteessa 4 eri mekanismia sille kivulle, joiden selvittäminen on siksi hyödyllistä, koska näitä hoidetaan hieman eri tavalla. Eli tuolla ensimmäisessä tuossa vihreässä laatikossa meillä oli se kudosvauriokipu, joka oli nyt se nilkan pyörähdys esimerkiksi. Ja nimikin jo kertoo, että siellä on jotakin kudosvauriota, joka vaikuttaa siihen kipuun. Sitten meillä on tuolla alhaalla tuollainen neurogeeninen, aikamoinen sana, mutta se tarkoittaa hermoperäistä kipua. Issiasoire tai rannekanavaoire tai mikä tahansa tällainen hermotyyppinen oire on tämmöistä hermosta lähtöisin olevaa hermokipua. Tuo neurogeeninen kipu on sellainen, että se on vielä palautuva. Tyypillisesti se johtuu jostakin pinnetilasta hermolle tai hermoon kohdistuvasta pinnetilasta ja se poistuu, kun se pinne poistetaan. No sitten meillä on toi vaaleanpunainen tai mikä oranssinpunainen laatikko, tuommoinen kuin hermovauriokipu. Näitä tuki- ja liikuntaelimistön oireissa on vähän, eli tämä tarkoittaa sitä, että hermo on vaurioitunut. Ja se vaurio voi olla joko siellä keskushermoston alueella, eli aivoissa tai selkäytimessä, tai sitten siellä ääreishermostossa, eli niissä keltaisissa tyypeissä. Ja keskushermoston tämmöinen hermovaurio, niin sehän nyt voisi olla esimerkiksi tämmöinen halvaus, että on ollut vaikka kolarissa ja tietystä likamatasosta alaspäin sitten on halvaantunut, tai tämmöinen aivoinfarktitapahtuma, että sitten on tällainen toispuoleinen halvaus. Eli silloin se vaurio on siellä keskushermostossa. Ja sitten toi ääreishermoston vaurio olisi sitten se, että meillä on vaurio täällä ääreishermon osalla. Esimerkiksi nyt sitten jonkun liian pitkään jatkuneen pinnetilan tai jonkun raajan rikkoutumisen vuoksi. Ja sitten on vielä tämä viimeinen laatikko, tämä sininen laatikko. Me puhutaan tämmöisestä keskushermoston ylläpitämästä kivusta. Ja tämä on sitten sitä kipua, joka liittyy siihen pitkittyneeseen kipuun. Eli se hermosto on herkistynyt ja sitten siellä selvästi siinä kivussa on niitä psykososiaalisia vaikuttimia. Ja näiden 4 laatikon avulla me pyritään tekemään kliinistä päättelyä siitä sinisestä osiosta, että miten nämä asiat näyttäytyy tässä tämän asiakkaan kokonaisuudessa. No sitten meillä on nuo psykososiaaliset tekijät. Me eritellään siellä vielä tällaiset niin kuin kognitiiviset tekijät ja tunnetekijät ja sosiaaliset tekijät. Ja sitten sieltä tulee joku pala siihen tämän asiakkaan kokonaisuuteen. Sitten siellä on työ ja työhön liittyvät tekijät. Minä laitan sen nyt tuon värisellä ja se vaikuttaa tähän. Sitten me keskustellaan elintavoista. Elintavat vaikuttaa enemmän kuin geenit ja perimä tutkimusten mukaan kipuun. Elintavat on siellä mukana. Sitten meillä on tuo kokonaishyvinvointi.
se vaikuttaa. Ja sitten meillä on tällaiset kuin fyysiset toimintamallit, eli kehon käyttö tai käyttämättömyys tai sitten erilaiset fyysiset ominaisuudet, liikkuvuus, voima, liikehallinta, kestävyys ja niin edelleen. Ja nyt meillä on tilanne, missä me ollaan selvitelty asiakkaan kipuun vaikuttavia biopsykososiaalisia tekijöitä kokonaisvaltaisesti, ja siitä kokonaisuudesta on muodostunut tämä. Ja tämä muovailuvahapallo, tämä on joka yksilöllä erilainen. Ja sen vuoksi sitten se kivun hoito ja säätely on mietittävä niin kuin tämän kokonaisuuden mukaan yksilöllisesti myös. Ja tämän minä haluan nostaa siksi esille, kun minulla on liian paljon kokemuksia siitä, että ne asiakkaat sanoo minulle, että kun minä kysyn niiltä, että hei, mistä sinä itse ajattelet, että tämä sinun kipu johtuu? Niin ne sanoo, että viimeksi kun minä olin fysioterapeutille, sanoi, että minulla on kireät lonkankouklisijat. Edellinen sanoi, että minulla on fasettilukko. Ja lääkäri sanoi, että se oli sitä, ja naapurin Pertti sanoi, että se on tuota. Ja sano sinä nyt minulle, mistä tämä minun kipu johtuu. Eli terveydenhuollossa on hetkittäin sellaista haastetta, joka toki myös lähtee sieltä asiakkaasta ja potilaistakin, että asiakkaat ja potilaat haluavat selityksen sille, mistä tämä minun kipu johtuu. Ja jos me ei ymmärretä sitä, että tämä kipu on kokonaisuus, siihen vaikuttaa monet tekijät, niin sitten ne selitysmallit on tällaisia. Yksi iso tekijä, mitä ihmiset kokee, on se, että ne kokee epätietoisuutta. Et kun sä oot käynyt 5 eri asiantuntijalla, kaikki on antanut eri selitysmallin, niin eikö se ole aika loogista, että tulee semmoinen olo, että kukaan ei tiedä, mistä tämä minun kipu johtuu. Tän on oltava jotakin mystistä, jotakin sellaista, mistä kukaan ei tiedä, eikä varmaan kukaan voi selvittää. Minä olen varmaan jumissa tämän koko loppuelämäni, kun ei tätä saada selville. Et se epätietoisuus lisääntyy siitä, että kun ihmisille tarjotaan tällaisia yksittäisiä selitysmalleja. Ja tätä minä toivoisin, että me terveydenhuollon alan ammattilaiset ruvettaisiin välttää. Että se meidän näkökulma muuttuisi tähän kokonaisvaltaiseen näkemykseen sen sijaan, että me pyrittäisiin hakemaan jotakin yksittäistä selitysmallia. Me ymmärrän sen asiakkaan näkökulmasta. Toihan olisi helppo selitys. Hyvä. Se on se lonkankoukista ja se on kireä. Kun sitä venyttelet, niin kipu poistuu. Eiks vaan? Mutta kun me ymmärretään se kipu näin, niin voi olla, että se lonkankoukista ja venytys ei tuota meille ihan hirveän hyviä lopputuloksia. Tämä on vaikeampi malli asiakkaalle ymmärtää ja terveydenhuollon alan ammattilaisille selittää. Mutta minä olen sitä mieltä, että meidän on tehtävä niin kuin se työ. Tämä on sellainen juttu, mitä minä käytän minun asiakkaiden ja potilaiden kanssa. Mitä olette mieltä, jos menisitte terveydenhuollon alan ammattilaiselle ja se ottaisi tällaisen muovailuvahan, niin millaisia reaktioita se teissä herättäisi? Niin. Joo. Kiitos tuosta kommentista. Tällaisia kokemuksia mullakin. Anteeksi. Joo. Turvallisia kokemuksia täältä yleisöstä kommentoitiin, että voisi olla niin kuin ihan toimiva. Ja monesti mulla on asiakkaat ja potilaat sit sanonut, että nyt tässä rupeaa olla järkeä. Ja tämä on se lähtökohta, mistä me ruvetaan sen asiakkaan kanssa sit rakentaa sitä juttua. Tähän ihan muutaman tällaisen tutkimustiedon laitan tähän tulemaan vielä, että tosiaan sanoin tuossa aikaisemmin, että minä monesti kysyn asiakkaalta tai potilaalta, että kerrotko mulle itse, että mistä sinä ajattelet, että tämä kipu johtuu. Niin hyvin usein, ja tämän tutkimuksenkin perusteella, niin ne asiakkaat itse ajattelee, että tämä kipu johtuu siitä, että minun kehoni on kone, joka on nyt rikki. Ja
se on todennäköisesti niin kuin siellä taustalla sit meille terveydenhuollon alan ammattilaisille, että me ajatellaan, että ne asiakkaat haluaa sitä biologista selitystä sille kivulle. Ja se on aina osa sitä, mutta meidän pitää ymmärtää, että siellä on niin kuin sitten sitä muutakin. No sitten, se miksi tämä tutkimus on tässä nyt, sitten tässä tutkimuksessa niiltä asiakkailta ja potilailta kysyttiin sen lisäksi, no mistä sinä olet sitten saanut tällaisen ajatuksen, että se kipu johtuisi siitä, niin lähes 90% näistä vastaajista tässä tutkimuksessa sanoi, että ne on saanut tämän tiedon terveydenhuollon alan ammattilaisilta. Eli me ollaan tavallaan itse rakennettu tämä juttu tähän. Eli puhuttiin äsken, että miten ne kaikki ajatukset meidän aivoissa vaikuttaa siihen kipuun, niin yksi tekijä, joka vaikuttaa erityisesti pitkittyneeseen kipuun, on haitalliset tällaiset ajatukset, haitalliset odotukset. Ja terveydenhuollon alan ammattilaiset on valitettavasti yksi näiden haitallisten ajatusten toimeenpanijoita. Tämä on ihan mielenkiintoinen. No sitten vielä tuohon kivun pitkittymiseen, niin tästä kivun ja liikkumisen pelosta. Tästä voisi pari tuntia keskustella sitten ihan itsessään, mutta nyt hyvin lyhyesti se, että mikä siihen pitkittyneeseen kipuun sitten vaikuttaa, niin siihen vaikuttaa se, että monesti siitä mahdollisesta kudosvauriotapahtumasta, siitä tilanteesta, se ihminen lähtee tällaiselle huoliajattelukehälle, jota on kuvattu tässä kuvassa tuolla vasemmalla puolella. Eli sen kipukokemuksen jälkeen on hyvin luonnollista, että sulle tulee tällaista lisääntynyttä huolta, johon sitten liittyy tämmöistä kipuun liittyvää pelkoa, joka voi johtaa sit siihen, että sinä alat välttää sellaisia kipua aiheuttavia toimintoja ja rupeat tarkkailemaan sitä kippua hyvin tarkasti, missä se tuntuu ja miten se tuntuu. Ja sitä kautta vähennät sitä normaalia toimintaa, joka johtaa sitten kudoksen sietokyvyn vähentymiseen ja sitä kautta sitten toimintakyvyn laskuun. Ja tämä on niin kuin se sellainen oravanpyörä, mitä me monesti nähdään terveydenhuollossa noissa pitkittyneissä kivuissa. Eli siihen kipukokemukseen, erityisesti siinä akuutissa vaiheessa, niin liittyisi tärkeänä se, että luota semmoista turvallisuuden tunnetta ja uskoa siihen, että kyllä tämä tästä ja tämä ei ole vaarallista, jolloin se ihminen ohjautuisi todennäköisesti enemmän tämmöiselle reitille, missä sit ei ole liiallista tai lisääntynyttä huolta tai pelkoa. Heille tulee se hallinnan ja ymmärryksen tunne, että hei, mitä tässä tapahtuu, minä ymmärrän tätä, okei, tämän verran se suunnilleen kestää ja ajallisesti tämä paraneminen ja sitä kautta päästään tyypillisesti parempiin toipumistuloksiin. Et minä sanonkin monesti, tämä ei ole siis minun oma keksimä, minä jossain koulutuksessa aikoinaan kuulin, että varmin tapa kroonistaa ihmisten kipuja on pelotella niitä. Et se huoli ja pelko siihen omaan tilanteeseen liittyen, niin se aiheuttaa niin kuin harmillisia reaktioita. Ja kun myö terveydenalan ammattilaisena pystytään sitä huolta vähentämään, niin monet asiat helpottuu. Sitten vielä tuohon hoidon vaikuttavuuteen voinut olla ottamatta tätä tähän, koska teen sitä väitöskirjaa vähän tähän aiheeseen liittyen, niin on tutkittu sitä, että mitkä tekijät kipuasiakkaiden ja potilaiden mielestä vaikuttaa eniten siihen fysioterapian tai muun hoidon tuloksekkuuteen. Niin siellä ylivoimaisena ykkösenä on nämä vuorovaikutustaidot, johon liittyy se, että se ammattilainen osaa kuunnella. Ja siihen liittyy se, mitä minä sanoin, että se asiakkaan tarinan kuunteleminen on tosi tärkeä osa sitä kokonaisuutta. Että se ammattilainen osaa rohkaista, hän on niin kuin tietyllä tavalla sille ammatillisesti varma,
hän osoittaa empatiaa ja ystävällisyyttä. Hänellä on tällaisia non-verbaalisen viestinnän kykyjä niin, että se verbaalinen ja non-verbaalinen viestintä on niin kuin tasapainossa ja niiden välillä on ristiriitaa. Ja tähän lisäisin sen turvallisuuden tunteen tähän mukaan. Ja sen jälkeen sitten tulee ne käytännön taidot ja sitten tähän liittyy se, että meidän asiakkaat ja potilaat toivoo yksilöllistettyä hoitokokonaisuutta, jolla on merkitystä heille. Hirmu paljon minä törmään itsekin siihen, että minä kysyn asiakkaalta tai potilaalta, että hei, oletko sinä tehnyt näitä harjoituksia tai tätä harjoitusta? Ja se sanoo, no en kyllä ole. Ja sitten minä kysyn, että no voi harmi, että onko siellä jotakin syytä. No en minä tajunnut yhtään, miksi minun pitää tätä tehdä. Ja minä tiedän heti, että se ei ole ollut merkityksellinen sille asiakkaalle. Hän ei ole saanut sitä kokemusta, miten tämä liike tai tämä toiminta liittyy hänen siihen elämäänsä. Ja jos me ei pystytä sitä kytkeä siihen elämään, niin se vähentää sitä motivaatiota siihen harjoitteluun tai sen toiminnan toteuttamiseen. Vai mitä olette mieltä? Just näin. Sitten siellä on vielä viimeisenä toi organisatoriset ja ympäristötekijät siihen liittyy että meillä on riittävästi aikaa ja sitten meillä on joustavuutta siinä esimerkiksi ajanvarauksessa ja näissä tapaamisissa ja niin edelleen. Mutta se vuorovaikutus on valtavan tärkeää. Aikuisen oppimiseen liittyy vahvasti se, että ymmärtää kokonaan. Sitten mennään niihin pieniin yksityiskohtiin. Lasten oppimisessa se menee toisinpäin. Kyllä. Joo. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin se kivun hoito, kivun säätely, kipukuntoutus, niin siihen liittyy se, että meillä on taito ja kyky ohjata sitä asiakasta niin, että hän ymmärtää sitä kokonaisuutta. Sieltä on helpompi lähteä rakentamaan. Ja ehkä tässä on sellainen kipumatkalla, tämä on tällainen Facebook, tämä ei ole ryhmä, mutta Facebookissa tällainen julkaisu, niin minusta oli pakko ottaa tämä tähän, että jotenkin minä ajattelen sitä, että sillä meidän kipuasiakkaalla potilaalla, niin sillä on oikeus tulla kuulluksi ja nähdyksi ja saada sitä asianmukaista hoitoa. Ja siksi minä olen niin täällä tänään, että tämä on niin tärkeä asia että me vietäisiin tätä ilosanomaa eteenpäin, että sitä kipua kannattaa ruveta lähestyä tällä tavalla, vaikka tämä ei ole mikään uusi juttu. Mutta edelleen minä kuulen tosi paljon asiakkailta sitä, että se ei ole, että me voitaisiin tehdä näitä asioita paremmin. Eli tuossa on toi meidän muovailuvahapallo juttu, että se keskiössä on se kohtaaminen ja minä ajattelen silleen, että tämän tehtävä on se, miksi meidän kannattaa tehdä tämä juttu, niin on se, että me ollaan sen asiakkaan ja potilaan kanssa samalla sivulla. Meillä on se sama ymmärrys siitä, että mikä tämä kokonaisuus on ja miten meidän kannattaa tästä lähteä eteenpäin. Se synnyttää sitä luottamuksellista terapiasuhdetta. Se asiakkaalle tulee sellainen olo, että minä tulin kuulluksi, nähdyksi ja kohdatuksi. Sitten meillä on taas pikku breikki. Ja ennen kuin jatketaan, niin jaksatteko työ nousta ylös? Joo, nyt ollaan aika istuttu jo, niin voidaan kokeilla. Ei ole pakko nousta, jos ei jaksa, mutta vähän virutellaan. Otettaisiin tällaista leveämpää haara-asentoa, niin ei tarvitse ihan jalat vielä. Joo. Lähdetäänkö kiertää vartaloa? Tämän liikkeen nimi on tämmöinen kuin apinaliike. Ajattele, että sun kädet on kuin sellaiset rennot narut. Niissä ei ole käskyä eikä tahtoa. Annat niiden vaan lämpsähtää tuonne sinun vartaloon vasten, kun se kierrät ylävartaloa kevyesti. Ja jokainen tekee vaan sen verran, kun sille omalle keholle on mahdollista tänään. Sitten lisätään pikkuset voimaa tähän, että ne kädet lämpsähtää vähän tuonne ylöspäin. Eli lyökö ittenne mihinkään tuolin reunaan. Ja jos on mahdollista, niin nosta vieläkin pikkusen vauhtia, että ihan tuonne asti lämpsähtää kädet. Ja sitten
Rauhoitat vähän, kädet tulee sen vartalon korkeudelle. Nyt pyssäytät täällä. Sitten heilutellaan puolelta toiselle. Annat semmoista luovaa liikettä vartalla. Painon siirto jalalta toiselle. Sitten lähdet keinuttaa. Just noin. Sitten nostetaan kädet ylös ja huojuttaan kuin puut. Tai sinne asti nosta kädet, mikä tuntuu tänään mahdollista. Annat kyllä venny. Sitten tuot käsiä pykäläperä alaspäin. Tuot tänne alas. No. Sitten. Hengitetään ja suu kautta ulos, nenän kautta. Sisään ja hyvä. No niin. Jaksaaks vielä? Meillä on 15 minuuttia Joo. aikaa. Ai jumpata vai? Jumpata 15 minuuttia aikaa jumpata. Kyllä. Sekin onnistus kyllä, mutta ajattelin enemmän tätä. Joo. Saa jäädä seisoa tai käydä istua, miten tuntuu hyvältä. Joo. Jep. Eli viimeiseen pätkään ja tosiaan tuossa on nyt se meidän kipuasiakkaan potilaan kokonaistilanne. Ja sitten me lähdetään miettimään, että mitäs tälle on mahdollisuus tehdä. Ja niin kuin mä sanoin, niin koska se joka ikisen yksilön kipukokemus, se kokonaisuus on erilainen, niin myös sitten se hoito on erilainen. Ja minä kuvaan tätä tällaisena näyttöön perustuvana hoitomenetelmien tarjottimena. Näitä valintoja ohjaa ensisijaisesti sen kipuasiakkaan ja potilaan omat hänelle merkitykselliset tavoitteet. Ja siitä me lähdetään rakentamaan sitä. Ja sitten on sellainen toinen termi kuin jaettu päätöksenteko, mitä nykyisin käytetään siitä, että kun asiakas itse osallistuu siihen oman hoitonsa suunnitteluun ja tekee itseään koskevia päätöksiä, niin se hoito näyttää olevan tuloksekkaampaa. Ja sen takia minä puhun tämmöisestä tarjottimesta. Eli tätä voisi ajatella niin, että sen jälkeen kun me ollaan sen asiakkaan kanssa samalla sivulla, niin sen jälkeen me ruvetaan yhdessä hänen kanssaan miettimään, että millä tavalla me lähdetään nyt sitten mennä kohti niitä tavoitteita. Että tällaisia vaihtoehtoja meillä on käytössä ja näistä me voidaan lähteä rakentamaan sitä yksilöllistä tarjotinta, että mitä hoito- ja säätelymenetelmiä nyt lähdetään käyttämään. Korostan, että tämä ei ole kaiken kattava. Tässä on niin kuin sanotaan sellainen perustarjotin, mitä fysioterapiassa niin tämmöisillä ei-leikkauksellisilla hoidoilla on lähes kaikissa paikoissa mahdollisuus tarjota. Jos lähdetään sieltä liikkeelle, että no mitä siellä tarjottimella on, niin tuolla keskiössä on se terapiasuhde, asiakas- ja potilasohjaus. Eli se, mistä äsken puhuttiin, että mitkä on ne tärkeät tekijät sen hoidon vaikuttavuuden näkökulmasta, niin ne on tuolla keskiössä tässäkin. Että ne on osa sitä hoitoa. Ja siellä on sitten toiseksi alimpana kohtana tuolla niin kuin explain pain. Eli se tarkoittaa sitä, että me keskustellaan sen asiakkaan kanssa siitä hänen kipukokonaisuudesta, että hän oppii ymmärtämään sitä omaa kipukokonaisuutta. Suomeksi se olisi niin kuin kivun selittäminen, mutta se on vähän huono. No sitten siellä on
tuolla alapuolella ne elintavat. Ja niin kuin jo sanoin tuossa, että elintavoilla on iso merkitys kivun kokemisessa. On sellaisia tutkimuksia tosiaan nyt, että niillä on enemmän vaikutusta kuin geeneillä ja perimällä, joita on pidetty suuressa roolissa. Edelleen niillä on vaikutusta, mutta tosiaan se nostaa elintapojen ymmärtämisen arvoa paljon. Sitten meillä on siellä vasemmassa yläkulmassa fyysinen aktiivisuus, liikkuminen, liike. Sitten meillä on tuolla terapeuttinen harjoittelu, ihan se spesifi tiettyjen ominaisuuksien harjoittaminen. Siellä on mahdollisuuksina fysikaaliset terapiamuodot, eli erilaiset kylmähoidot, lämpöhoidot, erilaiset sähköhoidot. Sitten on manuaalinen terapia, terapeutin käsillä tehtävä hoito. Jos siellä on niitä hermoärsytysoireita, niin meillä on tällaisina erikoismenetelminä tämmöisiä hermokudoksen käsittelyjuttuja. Sitten meillä on siellä tällaiset psykofyysiset menetelmät, ja niitä käytetään tosi paljon kipuasiakkaiden ja potilaiden kanssa. Eli kaikilla on varmaan tuttu tämmöinen hengitysharjoittelu, rentoutusharjoittelu, mindfulness, jooga tyyppinen. Pilates ehdottomasti voisi olla, niin kuin, tässä sitä ei luokitella ehkä psykofyysiseksi menetelmäksi sillä tavalla, mutta se voisi ihan hyvin olla tässä. No sitten siellä on tuo työhön kohdistuvat toimenpiteet, eli sitten me mietitään, se oli tämä sininen osio täällä, että onko siellä työkuormituksessa jotakin, mihin me voidaan vaikuttaa. Sitten siellä on tarvittaessa se moniammatillinen kuntoutus, ja sitten siellä on mukana tuo lääkehoito, josta on sitten tietenkin se lääkäri vastuullinen, mutta se on tähän tarjottimelle otettu mukaan, koska se on kuitenkin osa joidenkin kipuasiakkaiden ja potilaiden sitä kokonaisvaltaista hoitoa. Et näillä tarjottimen sisällöillä sitten me lähdetään räätälöimään sille asiakkaalle ja potilaalle sitä hänen kokonaisuutta. No tässä kohdassa nyt sitten tehdään pieni galluppi. Euroopassa tutkittiin eri maiden kipuasiakkaiden ja potilaiden tyytyväisyyttä saamaansa pitkittyneen kivun hoitoon. Ja nyt minä pyydän gallupia, siellä linjoilla olevatkin voi sitten osallistua, että voitte sieltä reaktionappeja painaa. Eli tähän saadaan galluppi, kenen mielestä suomalaisista pitkittyneen kivun kanssa elävistä yli 50% oli tyytyväisiä kivunhoitoon vai alle 50% oli tyytyväisiä saamansa kivunhoitoon. Mitä mieltä olette? Oltiinko tänne päivä? Saa arvata, ei jaeta palkintoja. Joo, suuri osa täällä yleisössä on peukku alaspäin ja se on aivan oikea vastaus. Sen tutkimuksen mukaan, se on vanha, Breivik ja kumppanit, ne teki 2006 sen tutkimuksen, mutta sitten samanlaista ja samanlaajuista tutkimusta ei ole tehty sen jälkeen. Varmasti on muutoksia tapahtunut, mutta 27% suomalaisista pitkittyneen kivun kanssa elävistä oli tyytyväisiä saamaansa kivunhoitoon. Me oltiin niin kuin siellä jumbopaikalla eurooppalaisista. Kärkisijoja piti tanskalaiset ja belgialaiset. Siellä lähes 60% oli tyytyväisiä saamansa kivunhoitoon. Ja no sitten tietenkin kiinnostaa, että mitkä oli niitä selittäviä tekijöitä, miksi Suomessa oltiin niin paljon tyytymättömämpiä kuin sitten Tanskassa ja Belgiassa. Ja varmasti syitä on monia, se tutkimus ei sitä tutkinut, mutta siinä tehtiin johtopäätöksiä siitä, että todennäköistä on, että moniammatillinen kivunhoito toteutuu paremmin niissä maissa, joissa koettiin korkeampaa tyytyväisyyttä saattuun pitkittyneen kivunhoitoon. Ja nyt jos me ajatellaan sitä, että tämä yksilön kipukokonaisuus on tämä, niin eikö se ole ihan loogista, että ei yksi ihminen voi niin kuin olla ratkaisemassa kaikkia näitä asioita. Ja kun ihmisellä on se pitkittynyt kipu, ihmiset on elänyt 20 vuotta sen
kivunkaan. No he on oppinut kyllä jo elämään sen kanssa, mutta sanotaan, että ihminen on elänyt 5 vuotta sen kivunkaan. Kyllähän siinä aika turhautunut olo niin kuin tulee, että miten tämä tilanne ratkee. Että tarvii sitä tukea ja sitä turvantunnetta. Mutta tämä on niinku se tarjotin, ja sitten tähän voisi tulla ne moniammatilliset kollegat sitten siihen asiakkaan tueksi sen tilanteen eteenpäin viemiseksi. Mutta sitten mitä tälle asialle voi tehdä itse? Ja tämä on minusta älyttömän hyvä. Suomen Kipu ry julkaisi tänä vuonna tällaisen työkalun asiakkaille, kipuasiakkaille ja potilaille tai kivun kanssa eläville ihmisille. Ja tätä on ollut kehittämässä ne kipua kokeneet ihmiset. Ja tässä se idea on niinku se, että mitä enemmän sulla on sellaisia turvaa ja mielihyvää aiheuttavia tai tuottavia asioita sinun elämässä, niin on todennäköistä, että se kivun säätely on helpompaa. Helpompaa on huono sana. Että on mahdollisuuksia säädellä sitä kipua. Ja tosiaan niin tässä ne ihmiset, jotka sen kivun kanssa elää, niin hyö listas heidän elämässä olevia sellaisia asioita, joista hyö ajattelee, että hyö on saanut apua siinä omassa kivun säätelyssä. Ja tämän avulla voisi niinku käydä vaikka itse läpi, että mitä mulla on jo, mitä hyviä keinoja mulla on jo, ja onko jotakin sellaista, mitä minä uskaltaisin lähteä kokeilemaan. Tai haluaisin lähteä kokeilemaan. Ja terveydenhuollon alan ammattilaiset voi samalla tavalla hyödyntää tätä työkalua sitten siinä, että onko tässä listassa jotakin, mitä sinä haluaisit lähteä kokeilemaan, että me voidaan tehdä sitä turvallisesti vaikka sitten yhdessä, jos just tuntuu se itsenäinen kokeilu vielä hankalalta. No sitten meillä on tällainen vähän samantyyppinen, mutta tämä on tuosta Helena Mirandan kirjasta. Hän on siis lääkäri, joka on kirjoittanut tällaisen Ota kipu haltuun -kirjan. Ja tässä on ihan sama ideologia, eli tuolla jäävuoren alla on niitä itsesäätelykeinoja, kivun itsesäätelykeinoja, jotka joskus, kun ihmiset on jumissa sen oman kipunsa kanssa, niin on vähän unohtunut. Että ai niin, onhan mulla näitä mahdollisuuksia kokeilla, että auttaisiko nämä tähän minun kiputilanteeseen. Monesti me nähdään terveydenhuollossa sellaisia ihmisiä, jotka on jotenkin vähän jäänyt paikalleen silleen, että niillä on lääkehoito päällä, ne odottaa jotakin leikkausta tai jotakin muuta mullistavaa hoitoa, joka veisi sen kivun pois. Ja se on ehkä johtanut tällaisen passiiviseen odotteluun. Ja kipuasiakkaan potilaan kanssa keskustelun jälkeen niin voidaan lähteä sitten esimerkiksi tämän työkalun kautta miettimään, että onko jotakin, mitä uskaltaisit lähteä kokeilemaan, että jos siitä löytyisi semmoista kipua edes hetkellisesti helpottamaan. Ja nämä kaikki menetelmät perustuu siihen, minä sanoin siellä alussa, että kivun säätely ja hoito on aika paljon aivojumppaa. Niin näiden itselle mielekkäiden, turvaa ja mielihyvää tuottavien asioiden tekeminen, ne on avain sinne sinun pään sisäiseen omaan lääkekaappiin. Eli kaikki tuolla vihreissä laatikoissa olevat asiat. Eli sulla on asioita, jotka tuovat sitä turvaa ja mielihyvää, niin ne aiheuttaa meidän elimistössä tämmöisen hyvän olon hormonien erittymistä, jotka toimii tässä meidän kipujärjestelmässä semmoisina kipujarruina. Ne jarruttaa sitä kipua, ne lievittää sitä kipua ja osittain ne voi jopa estää sen kivun kokemisen. Oikean puolen laatikossa sitten siellä on tietenkin se vastapaino. Eli mitä enemmän sulla on uhan ja vaaran kokemusta,
liittyypä ne sitten tunteisiin tai muuhun fyysiseen, psyykkiseen tai sosiaaliseen kuormitukseen, niin aiheuttaa sinun kehossa noiden kiihdyttävien välittäjäaineiden erittymistä, joilla on kipua voimistava vaikutus. Ja tämä on niinku se syy, miksi kipuasiakkaan ja potilaan on hyödyllistä lähteä miettimään siihen omaan elämäänsä sopivia semmoisia asioita, jotka hänelle on mielekkäitä, tuo sitä turpaa ja mielihyppää ja niin edelleen. Ja tähän liittyy se kuormitus- ja voimavarakuppi-asia sitten myös. Ja koska olen fysioterapeutti, niin en tietenkään voi olla puhumatta fyysisestä aktiivisuudesta, liikkumisesta ja liikunnasta, että mikä rooli ja merkitys sillä on tässä kivunhoidon kokonaisuudessa. Me ymmärretään me fysiot tänä päivänä, että kipu ei lähde pelkästään jumppaamalla, valitettavasti edelleenkään. Se on tämä vihreä osa täällä ja se on yksi osa sitä ja hirveän tärkeä, mutta se ei ole niin kuin kaikki. Ja fysioterapeutit niin ei ole jumppareita, ne on fysioterapeutteja ja sen takia meillä on tämä kokonaisuus hallussa. Että ja se jumppari on se, kuka hoitaa tätä vihreä osa, fysioterapeutti hoitaa niin kuin sitten tätä kokonaisuutta siltä osin, mitä osaamista on. Mutta poimin tähän suomalaisia käypähoitosuosituksia erilaisista tuki- ja liikuntaelimistön oireista ja sairauksista. Ja kun näette tuolla kirjaimen A, niin se tarkoittaa sitä, että on vahvaa tutkimusnäyttöä tästä asiasta. Ja kun katsotte niin A-luokan näyttöä kaikissa noissa oireryhmissä on fyysisestä aktiivisuudesta, liikkumisesta, liikunnasta ja tai harjoittelusta. Eli sitä kannattaa tehdä. Minä tiedän ja kun näen teidät, että hoidatte ainakin tämän rastin varmasti niin kuin hyvin, että liikutte ja pidätte siitä fyysisestä aktiivisuudestanne itse huolta. Et se on tärkeä osa, mutta sitten monesti me törmään siihen, että ne asiakkaat sitten sanoo, että mut kun emme voi tätä harjoitusta tehdä, kun tässä tulee kipu. Mulle on sanottu, että heti kun tulee kipu, niin pitää lopettaa. Ja erityisesti pitkittyneessä kivussa, niin tämähän on ihan mahdoton yhtälö. Ja nykypäivänä fyysisen aktiivisuuden, liikkumisen ja liikunnan ja harjoittelun periaatteisiin ei kuulukaan enää täysin kivuton harjoittelu, vaan me puhutaan tänä päivänä siitä, että annetaan asiakkaalle ohjeeksi liiku kivusta huolimatta. Ja sitten me opetetaan ne asiakkaat tarkastelemaan tai monitoroimaan, minkä verran sitä kipua saa tulla ja on vielä ihan hyväksyttävää, että sitä tulee. Ja meillä on tällainen työkalu, minä käytän tätä itse tosi paljon, että minä opetan sitä asiakasta sillä tavalla, että hei, nyt kun siellä lähdet sitten liikkeelle, niin jos se kipu lisääntyy tässä asteikolla 0–10, sen 0–2 välillä, se on täysin ok. Ei ole mitään vaarallista. Muistat, että kipu ei ole yhtä kuin kudosvauriot tai hurt ei ole yhtä kuin harm. Että se on ihan ok. Että seuraat sitä, että se kipu palautuu noin parin tunnin sisällä sille tasolle, mitä se oli ennen sitä harjoittelua. Ja 0–2 on todella turvallista vielä, ei ole mitään hätää. Jos se kipu lisääntyy sinne 3–5 tasolle, niin se on vielä ihan hyväksyttävää. Kun vaan muistat, että noin parin tunnin sisällä, kun se kipu palautuu sinne tasolle, missä se oli ennen sitä harjoittelun alkua, niin se on niinku ihan ok. Silloin sinä olet niinku löytänyt sen oikean kuormitustason sille harjoitukselle tai liikkumiselle. Mutta jos se kipu menee yli 5, niin sitten meidän pitää miettiä, että se on vähän joko liikaa tai liian raskasta. Saatteko kiinni? Joo. Ja tämä malli pätee sitten tuossa kudosvauriokivussa. On mulla jäänyt tuollainen
vaikea sana nosiseptiivisessä, mutta se tarkoitti sitä akuuttia kudosvauriokipua. Tietenkin ihan akuutissa, eli 0-3 päivää siitä kudosvauriotapahtumasta. Silloinhan me annetaan sille kudokselle rauha parantuu, mutta sen jälkeen. Pitkittyneessä kivussa me käytetään tätä ihan samaa mittaristoa, mutta se seuranta-aika on huomattavasti pitempi. Eli sen kivun pitäisi palata sinne harjoittelua edeltäneelle tasolle noin vuorokauden sisällä. Muuten nämä turvarajat on ihan samanlaiset. Ja monet asiakkaat ja potilaat on sanonut, että nyt mie niin kuin uskallan lähteä tekemään. Tiedätkö, nyt mie jo eilen kokeilin, että pystynkö mie tälle. Ja mie pystyin sille, ei se 2 tunnin päästä se tuli ihan takaisin. Että mie uskallan taas käyttää. Eli nämä on taas niitä asioita, joilla sinä voit itse vaikuttaa siihen omaan tilanteeseen ja terveydenhuollon alan ammattilainen voi hyödyntää tätä siinä ohjauksessa, että se tekeminen on turvallista ja se luo sitä turvan tunnetta. Et kivuton harjoittelu on kyllä aika haastava näiden kipuasiakkaiden ja potilaiden kanssa. Jos tähdätään vaan kivuttomaan harjoitteluun, niin kohta ei niin kuin liiku eikä toimi enää mitään, koska mitään voi tehdä. Liikkumissuositus pätee myös kipuasiakkaiden ja potilaiden osalta. He voi hyödyntää tätä. Haaste on se, että monet asiakkaat ja potilaat vaan on niin kipeitä, että ei tämmöinen niin sanottu terveysliikuntasuosituksen toteuttaminen täysin toteudu, jonka vuoksi sitten tämmöistä modifiointia sitten tarvii tehdä. Ja terveydenhuollon alan ammattilainen on kyllä sitten se, ja liikunta-alan ammattilainenkin, niin on sitten se henkilö, jonka kanssa tätä voi sitten keskustella. Onko tämä ihan tuttu? Teille on varmasti ihan tuttu. Joo, kyllä. Et riittävästi unta, tauotetaan sitä juttua, niin kuin meilläkin on tänään ollut taukoja. Kevyttä liikuskelua niin paljon kuin siihen päivään on mahdollista sisällyttää ja sitten se pyramidihuippu siellä on se kestävyysharjoittelu eli hengästymistä ja hikoilua joko reippaasti tai rasittavasti ja sitten sitä liikehallintaharjoittelua tai lihaskuntoharjoittelua sitten se 2 kertaa viikossa. Siitä tällä tavalla kun suomalaiset ihmiset liikkuisi, niin me oltaisiin terveempiä. Sen vuoksi tämän nimi on terveysliikuntasuositus. Tämä tuottaa terveyttä, tämän suosituksen noudattaminen. Sitten mulla on viimeinen. Tämä on niinku semmoinen ajatus, mitä minä haluaisin jättää vielä tähän hautumaan. Joskus meillä on sellainen tilanne, että kipuasiakkaalla ja potilaalla ei ole realistista tavoitella täyttä kivuttomuutta. Että on hyväksyttävä, että se kipu on mahdollisesti osa elämää. Se, että minkälaista elämää sen kivun ympärille sitten rakennetaan, niin se on merkityksellistä. Että jos se kipu on yhtä kuin koko elämä, niin se voi olla aika hurja tilanne. Et mahdollisuuksien mukaan niin se, että sulla on niitä asioita, jotka tuottaa sulle sitä mielihyvää, on sulle mielekkäitä ja turvan tunnetta ja teet niitä asioita, joista nautit, niin se tuo sitä elämää siihen kaiken muun ympärille. Tämä olisi niinku sellainen asia, jonka haluaisin tähän loppuun jättää. Et kivusta huolimattakin on mahdollisuus elää hyvää elämää. Siinäpä alkaa olla meidän kysymysten ympärillä nyt sitten käsitelty näitä asioita. Onko sellainen olo, että noita kaikkia kysymyksiä jollain tavalla käsiteltiin? Ollaankohan me liian ammattilaisia Niin. tämmöisen tilanteeseen? Niin.
haasteellisia asiakkaita. Olisiko teillä kysymyksiä Sinille? Niin, kysymyksiä, ajatuksia, kommentteja, ideoita. Nyt olisi mahdollista myös siellä verkon puolelta kysyä. Mikrofonit on sallittu sinne verkon puolellekin, niin jos haluatte kysyä, niin voitte vaan ottaa mikrofoni auki. Täältä salista. Sitten tyhjentävä. Ilmeisesti oli niin tyhjentävä. Ei mutta kerryksissä. Joo. Jos ei tule kysymyksiä eikä ajatuksia ja kommentteja, niin me voidaan lopetella tähän. Et me voidaan tämän porukan kanssa jäädä vielä 10 minuutiksi jumppaa, kun meillä on vielä muutama minuutti tässä aikaa käytössä. Niin kiitos kaikille osallistumisesta ja hyvää jouluodotusta. Voiko nyt jo sanoa jouluodotusta, kun on marraskuu? Joulukuussa paljon. Niin on. Niinpä. Avajaiselta. Joo.